kun sä oot kiinni. Juu. Siis voi jumalauta. Kiitti vittu. Tukko kiinni. No niin. Saatan. Oliko kivasti tehty? Sinne jäi meseen saatan. Tästä mä just ajoin alas. Mä teurastin just äsken linnun tällä helikopterilla. Hei! Saatan. Mitä vittua tää nyt on? Ok. Miks mun viperi heittää liekkiä kahdesta paikasta? Rep complete, mulla delivery. Voi vittu! Voi vittu! Se ajaa! Siis! Voi helvetti! Ei paljon ihmiset pääse vittuilemaan, kun on tää minigani kädessä. Aina vaan vittu tää on hidas. Siis... Jumalauta! Voi vittu! Siis... siis voi jumalauta! Kenään mä luulen. Mun mielestä kenenkään muun teidän outfiteissa ei oo tommosia koruja. Mä olin toi. Mä olin toi. Tuo juttu. Jollain muulla on samanlainen takki. Mä oon se, joka juoksee. Mäkin. Mä oon se, joka lähti nyt kiipeämään. Samaa. Harri Formula. Mä pöllin sua auto. Nyku. Tää olikin se pääheisti. Voi helvetti. Niinpä. Tulee tommonen perkele. Älkää tönikö meitä alas. No niin. No niin. Oi vittu. Mistä sä pääsit formulalla täällä vittu paremmin? Milloin vedetään Doomsday Criminal Mastermindin? Ei vittu ikinä. Juomapeli tällä Criminal Mastermindilla Aina kun kuollaan, niin joutuu juomaan pullon vittu. Kyllä. Eikä mitään lastenjuomia, vaan 40 Juu. kossua. Käykö viski? Se on ihan hyvän makusta. Se on paremman makusta. Ja niin mä noot ennen. Sitä tulee kuitenkin. Ei mut oikeesti se oli ihan hyvän makusta toi sammari. Hieno. No niin. Ei vittu tappa mun arborille niin. Mä en vittu kerinyt saa sitä laseja päälle vittu. Mallikasta suorittamista. Shit! Siis... Mitä vittua? Se eikä huutet ole sun. Lentomopo. Ai vittu. That's him, isn't it? Oh shit! What the Mitä jäpä sanoo, you fucking penis? Ai helvetti. Ai voi. Mä en tiedä. Joo. Noniin. Asut autoon. Hei, Koko ajan osuun. meniks mun auto rikki vai mitä vittua? Lol. Kiitti. No. Siis missä kun Timi törmää täysin, se saa vaan lisää vauhtia siitä. Mitä vittua? No niin. No voi vittu! Siis ihan oikein! Mitä helvettiä? Miten? Siis... You can't make this shit up. No älä vaan mitään vittua. Ok. Pelin nopea auto, niin sen voi laittaa maksaa ihan vituutti. God damn! I love your car. Mutta milloin siihen
Weeville Customi Mitä HSV. Mitä tää Toivottavasti ei ikinä. Siis täällä on taas vippi, ei... Mitä toi RPC just sanoo mulle? Mitä helvettiä?